Kato. Ystävät hyvät, huomaatteko tossa on nimenomaan varoitustaulusta. Te menette sen näköisen härnäätte sitä. Hei, me tiedetty. Helvetin hienon kuva, joo, ja sitten myytte sen muualle. Hei. No mä sanon, että on luonnonsuojelu. Menkää helvettiin nimenomaan. Te menette ja härnäätte nimenomaan. Mitä mieltä te olitte äskeisestä häiriköstä? Kaikki ne porsalaiset keksi. No, Olipa pirteä ukkoa. Joo, ilmeisesti. mitä mieltä sinä olit? Erinomainen. Erivilainen. Mitä mieltä sinä olit? Minä olen sitä mieltä, että toi ilmeisesti Forssan matkailumainos. Hei, Ville, tää